FTC:n jäsensovellus on pääasiassa World of Tanks-pelissä toimivan Finish Tank Clan-peliklaanin infosofta Android-puhelimille. Se on suunniteltu pitämään klaanin jäsenen ajan tasalla, missä ikinä hän onkaan. Kirjautumisen jälkeen sovellus avautuu uutisikkunaan, josta näet heti FTC:n uusimmat ja jatkuvasti päivittyvät uutiset. Monipuolinen uutisjärjestelmä mahdollistaa uutisten pakkaamisen täyteen kuvia ja foorumityylisiä elementtejä, säilyttäen kuitenkin helposti luettavan ja selkeän ulkoasun. Kun olet lukenut viimeisimmät uutiset, voit vaihtaa Clan Wars-välilehdelle ja ottaa selvää milloin seuraava klaanitaistelu on ja missä kartassa se käydään. Clan Wars-näkymä näyttää myös lohkosi hallussa olevat alueet, joten voit helposti katsoa edellisenä päivänä käytyjen klaanitaistelujen tulokset, jos et sattunut olemaan silloin paikalla. Tärkeimmät klaanin tapahtumat ja tiedotteet löytyvät newsletter-osiosta, johon on koottu kaikki foorumeilla julkaistut uutiskirjeet. Uutisten tavoin nekin sisältävät runsaasti kuvitusta, eivätkä eroa sisällöltään juuri lainkaan foorumien vastaavista uutiskirjeistä. Sovellus tarjoaa myös jäsenlistan ja linkkiosion niitä tarvitseville. Jäsenlista näyttää valintasi mukaan koko klaanin tai yksittäisen lohkon jäsenluettelon sekä jokaisen henkilön aseman klaanissa. Jäsenien nimet toimivat lisäksi linkkeinä heidän World of Tanks-profiilisivuilleen. FTC:n jäsensovellus on täydellinen sovellus nopeaan käyttöön tien päällä ja poistaa tarpeen foorumia turhaan mobiiliselailuun. Sen ansiosta pysyt aina ajan tasalla etkä jää mistään paitsi. Paina päivitä ja keskity pelaamaan.